Live-lähetys alkaa. Hunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. Tämä on pahempi kuin MTV-uutiset. Me ollaan kohta 3 yli. Hei, ollaanko me livenä? Kyllä. No niin, nyt mä en nyt tiedä millä nimillä sua pitäisi kutsua, Jarttu, mutta niinku toivoisin, että mä sanon sulle, että tervetuloa ennen kaikkea. Mä joudun jahdata sut, että mä saan sut tänne haastatteluun. Mutta niinku ennen kaikkea silleen, että on ehkä olemassa joitain ihmisiä, jotka ei tiedä kuka sä oot. Koska mulle ensimmäisen kerrottiin, kun mä kerron, että mä haastattelen sinua tänään, niin mulle joku sanoi, että miten sä voit haastatella Jarttua, eihän se koskaan sano mitään. Tervetuloa, ihana kun pääsit paikalle. Terve, terve. No mä olen nykyään eläkellä. Niin, eli se tarkoittaa sitä, että sä et edelleenkä puhu mitään vai? No kyllä mä aina jotain puhun, mutta en mä nyt viitti koko ajan olla. Joo, siis kyllä mä ymmärsin sen, ja mä ymmärsin sen myöskin sen, mä en tiedä kuollakseni muista kuka sen sanoi, mutta niin kuin joku mun ystävistä sanoi, että eihän Jarttu koskaan puhu mitään, niin siinä vaiheessa mäkin olen ravintola-alalla ollut töissä, niin ethän sä siinä ovella puhu kaikkia, koska niin kuin sittenhän sun pitäisi olla joku kukkatarhan hoitaja, milloin jutellaan kaikkia, mutta eihän torven ovella jutella kaikkea, koska sun pitää tehdä töitä. Onko mä väärässä vai onko sä oikeassa? No itse asiassa siinä hommassa niin musta tuntuu, että siinä oli korvat ihan yhtä tärkeimmät kuin tuo suu, että siinä piti osata kuunnella sillain sujuvasti. Me ei kaikki olla onnistuttu siinä. Niin, sujuvasti sillä lailla, että osaa kuunnella sen, mikä on tärkeää ja päästä läpi sen. Korvien läpi sitten sen, mikä on sitä small talkia. Mulla olisi sulle niin monta sellaisia kysymyksiä, niin edelleenkin ilman käsikirjoitusta tehdään tämä haastattelu, niin hoidetaanko nämä niin pakolliset paskat jaloista pois? No, hoidetaan. Elikkä me palataan siihen, kuinka paljon kaikki ihmiset Lahdessa sua kunnioittaa. Mä oon itse perustanut
Jarttu Fan Clubin Facebookiin jo vuosia sitten, mistä mä lensin itse pihalle kyllä. Ja sitten joku ihminen hyväksyi mut takaisin siihen ryhmään. Mutta siis sitä, että milloin oli ensimmäinen kerta ja milloin alkoi legenda kierrekortteli? Se on itse asiassa sellainen juttu, että tuolla aikoinaan Torvessa oli sellainen hovimestari kuin Saimi. Ja Saimi se lähetti ensimmäiseksi korttelia kiertämään porukkaa. Eli se on opittu taito. Se on sellainen niin kuin, sanotaanko tällainen vähän niin kuin henkinen harjoitus Aivan. asiakkaalle. Ihana kuulla itse asiassa. Koska nythän me voidaan myöskin poistaa sellainen väittämä, että sä olisit Japanissa ollut sumopainina joskus. Ai sellaistakin on väitetty. Sekään ei ollut niinku sun idis. Sä oot joskus vapaa-aikana käynyt sitten. Mä olin silloin asiakkaana, kun nuorena poikana, kun kuulin, kun Saimi tällaista metodia käytti. Voiko se kertoa vuoden? Ei mä nyt tarkkaa vuotta muista. Joskus 70 se oli niin kun mä alaikäisenä aloin käymään. Ja sitä ennenkin olin käynyt jo Torvessa, koska siellä oli lounaspöytä, se oli päivisin auki. Aivan. Kuinka vanha sä olit sitten, kun sä ajauduit Torven pariin? No mitä, mä olin joku 17, 16. Samanikäinen kuin mulla on Nuutti ja Kalaksi. Mutta sä olit kuitenkin eri vuosituhannella. Eikö se ollut 1700-lukua, kun sä sinne menit? Jotain sinne. Joo, mä muistelin. Silleen, että just Medieval alkoi olla lopuilla. No onks näitä kliseitä? Nyt onks Petteri mitään näitä? Kun Jartunkaan... Jarttukliseitä. Niin, Jarttukliseitä. Nyt kehi. Liikut lärviä vittuun täällä. No niin, joo. Tästäkin sä voit kertoa, miten se oikeesti menee tuo laulu. No siitä on monta versiota. No uskon. Se riippuu. Mä oon kuullut siitä useita kymmeniä se versioita. riippuu olevana tilanteesta ja porukasta, jolle se joutui sanomaan, mutta alunperinhän tollanen toi meininki syntyi siitä, että silloin nuorempana niin sitä oli itselläkin siinä valomerkin aikaa, niin saattoi vähän janottaa ja sitten siihen aikaan niin normiravintola tuli yhteen auki ja yökerhot kahteen. Ja kun tiedetään, että mitkä nämä yökerhot muuten oli? Olihan Lahdessa siihen aikaan yökerhoja enemmänkin, että oli seurahuone, Musta kissa, näitä oli niitä muitakin. Ja seurahuonetta ne ei niin kuin oikein niin kuin ollut innokkaita ottaa mua vastaan sitten niihin aikoihin. Mutta Musta kissa oli sellainen vakio paikka duunin jälkeen. Niin kun ravintolaan taas niin kun ei päässyt sitten niin puolta tuntia ennen valomerkkiä loppui yleensä sisäänotto, niin siinä tuli vähän kiire aina välillä Torvassa. Sehän on jatkunut myöskin, mä oon kerennyt elää myöskin sitä aikaa vielä. Joo, mä ymmärrän ton. Ja sehän ihan vitsinähän se sitä aina heittää, että se on normi meininki ravintolassa, että ihmisille tulee niin kuin hirveästi asiaa toistensa kanssa ja sitten se hirvittävä
kiire hörjä, sitä juomia, niin se hiipuu sellaiseksi juomiseksi, että sitä säästellään sitten sitä viimeistä tippaa. Joo, mä ymmärrän sen. Siis ihan täysin, kun kyllähän sen näkee, että kuinka se kulttuuri muuttuu siitä, kun sä tajuut, että pilkku on lähellä. Jos sulla sattuu olemaan rahaa taskussa, niin totta kai sä haluat tumpata ne naamaa ennen pilkkua, mutta niin kuin, se, mitä tapahtuu niille ihmisille sen jälkeen, kun ne on juonut sen, niin eihän ne välttämättä ansaitsisi edes paikkaa olla baarissa, vaan niiden pitäisi mennä vaan kotiin nukkuun, mutta se on ihan luonnollinen paniikki suomalaisille ihmisille. Niin ja sitten kun ajatellaan, että etenkin viikonloppuisin, niin valmerkin aikaa ainakin silloin joku Torvinen, kun se oli ihan turvoksissa, niin siinä se tuli niin kuin luonnostaan sellainen juttu, että sitten niin kuin pakko hoputtaa ihmisiä. Ja menepä sanomaan, että voisitko pitää kiirettä, että ottaisitko nopeammin, niin kyllä ihan tehokas meininki. Sitten kun heittää tuolla vähän vitsinä ja sellaisena se niin kuin toimii paremmin. Sitä paitsi sen ensimmäinen versio, tai mikä siitä mulle tuli sitten vastaan, kun mä olen sitä alkanut käyttää, niin oli se, että kun sanoin, että litkut lärviin ja menoksi, niin vastaus oli aina, että Anni on lennoksi. Joo, mikä on kaikista ehkä huonoin vitsi tässä kohtaa, mutta niin kuin mä ymmärrän, että ne asiakkaat on sanonut, mutta kyllä toi on jäänyt elämään. Niin kuin lähestulkoon niin kuin, jopa, no en mä voi mainita ketään omia ystäviä, mutta niin kuin, siis mä tiedän, että 20-vuotiaat tyypit tänä päivänä silti tietää tämän lauseen, että se jäi elämään. Niin kuin muutama muukin noista, mutta et sä varmaan ilmeisesti sitten tehnytkään tahallaan, että ne jäisi elämään koko loppuelämä. Eihän sellaista koskaan ajattele sillä tavalla, vaan se oli niin kuin hyvä apu siinä. Se on vähän sama kuin Daru teki ton Sandstorm-nimisen biisin, niin ei sekä tiennyt, että se jää elämään koko loppuelämä, mutta niin kuin mä veikkaisin, että Ville, joka jollakin tapaa on mun ystävä, niin se varmaan katuu sitä, että se teki vaan yhden biisin. Anteeksi kaikki Euroviisufanit, toi oli mun moka. Niin miten toi sitten vai haluatko se vielä kertoa niinku? Eiköhän toi ollut tossa. Niin miten sä sitten pystyt handlaa esimerkiksi minut? Mä jossain vaiheessa join jatkuvasti tosi paljon alkoholia ja sitten mä pyörin siellä kännipäissä. Niin miten sä niin pystyt handlaa semmoisen tilanteen? Mulla on muuten se oli yksi katkera juttu tuossa myöhemmin. Jos mä muistan sen, niin soundcheck muistuta. Niin miten sä pystyt heittämään niin kuitenkin sellaisia ihmisiä, ketkä ei tykkää susta tosi paljon, niin sä vaan linkasit ne kylmästi pihalle ja seuraavan kerran uusi idis, koska niin kuin mun mielestä kaikille ovella oleville ihmisille, eli pokeille, ja sä oot siis yleismies, mä tiedän, että sä teet kaiken siellä, mitä tarvitaan, mutta niin kuin miten sä handlaat ne seuraavan kerran, kun sä näet, että sä sanot taas vaan, että päivää, tai siis tai sit sanot. No kyllä se kaikki lähtee siitä, että se tilanne on silloin mikä on. Ihminen on kännissä kuin käki. Ja sekään ei ole vielä mikään synti sinänsä ravintolassa. Mutta sitten jos se aiheuttaa niin kuin ongelmia, eli esimerkiksi kaatuilee, nukahtaa, oksentaa, tekee jotain tällaista tai häiriköi muita. Mä en ole tehnyt noista mitään. Niin se on ihmisen muisti on rajallinen. Niin, totta. Mutta siis onhan se kaunista, että sä annat kuitenkin anteeksi ihmiselle. Se on hoidettava se asia silloin. Ja kyllä mä oon lähtenyt aina siitä, että kyllä mä yleensä sanon sitten, että moi, että
huomenna on uusi päivä. Kiitos siitä. Mä veikkaan, että mä en ole ainoa, joka on tota mieltä tästä asiasta. Pitääkö meidän vielä roikkuu torvessa? Löysäs kirreessä. Ei, kun siis, okei, me voidaan palata. Sen takia tää on ilman käsikirjoitusta tehty. Että jos tulee jotain mieleen niin torven ajoista, niin mä hyppään nyt ihan suoraan radikaalisti toiseen aiheeseen. Ja sitten me voidaan loikkia niin edestakaisin. Mutta meillä on yhteinen harrastus sellainen kuin jatsmusiikki. Niin miten sä voit illasta toiseen se torven ovella seisoo ja tykätä jatsmusiikista ja minkä takia mä nostan itteni tähän samaan. Mä oon ties mikä DJ. No sellainen joku luopio, joka soittaa kaikkea muuta, mutta meillä on yhteinen harrastus kuitenkin. No ensinnäkin niin, jatsi ei ole niin kuin kovin populääriä tänä päivänä. Ja mä oon kyllä kokenut aika monta sellaista sanotaanko tällaista hittiaaltoa, mitä on tullut vuosien varrella, koska uusilla ikäpolvilla on aina omat juttunsa. Ja se on vaan sillä tavalla, että ei se jatso itse asiassa hirveän paljon muuta kuin musiikkia sekin. Ja jos ihmiset haluaa kuunnella tietynlaista musiikkia, ne kuuntelee. Mä oon duunissa. Vaikka mä itse niin kuin hommaisin sitä musaa sinne. Joo. Käykö sulle koskaan silleen, tai siis kävikö? Niin silloin kun sä olet vielä duunissa tossa. Kyllä mä tiedän, että sä teet töitä vieläkin, mutta palataan siihen kohta, mutta niinku kävikö sulle koskaan esimerkiksi torven riekkumisillan jälkeen, siis kun asiakkaat riekku, niin kuuntelit sä koskaan siinä yönä musiikkia, kun sä menit kotiin? Sanotaanko, että nämä viimeiset 10 vuotta oli sillä lailla, että en mä paljon jaksanut enää kuunnella. Mutta sitä nuorempana kuuntelin paljonkin vielä. Ja nimenomaan kuuntelin jatsia, koska pääsi silloin niin kuin vähän erilaisiin moodeihin. Mä oon vähän hiljaisena nyt, kun mä löysin itse just muutamankin uuden jutun, mutta ei me puhuta niistä, kun sä oot vieraana. Niin puhutaanko vielä, löydätkö vielä uutta musiikkia vai kuuntelet sä vaan niitä vanhoja klassikkoja? Kuuntelen itse asiassa aika monenlaista. Sä oot yksi ainoista ihmisistä, jotka on kuitenkin tullut sitten, anteeksi kun mä puhun päälle, mutta niin kuin sä oot tullut meidän, muistaakseni kun mulla ja Tomalla oli tiistaisin. Joo. Siis sen nimi oli vissiin Teknoklubi, mutta mehän soitettiin niinku hyvää musaa. Jopa teknoonkin välillä. Niin sä tulit sinne vapaapäivänä ja maksoit sisään. Sitähän sun ei olisi tarvinnut tehdä. Se on kuullut sellainen juttu, että silloin kun tuollaisessa mestassa joku esiintyy, kyllä ne pääsylippujen hinnat on sellaisia, että ne ei ketään kyllä rasita yleensä. 2 euroa oli meille muistaakseni, jos mä muistan. Ja se on periaatekysymys, että jollet on duunissa, ne saat silloin yleisöä. Tekishän sinne mieli kyllä laittaa niin kuin ilmaisiksikin tulevat sinne sekaan, kun tietäis vaan, että siellä on sellaisia ihmisiä, kuten minä itsekin. Niin olisihan sitten kiva käydä Lahdessakin. Mitä mieltä sä muuten oot tämän hetken musatarinasta? Lahdessa on aika hyvä nykyään. Tai siis laaja. On laaja ja aika korkeatasoinen. Mä olen huomannut saman asian. Ja aika monipuolinen.
Joo. Siis sillä niin kuin on siinä, se ei ole pelkästään niin kuin noin laajamäärällisesti ja muuten, mutta että on niin kuin erittäin monipuolista ja korkeatasoista tarjontaa. Mä oon ihan täsmälleen sama huomion tehnyt. Mua vaan vähän harmittaa se, että toi lahtelaisten, sen ymmärtää, muusikot pyörii siinä sen oman musiikin ympärillä, mutta niin kuin pitäisi olla Lahdessa joku semmoinen manageri, joka hoitaisi nämä kaikki tyypit yhteen. Mulla on nyt onni, että mä oon niinku varmaan 100 artistia kysynyt, että voidaanko tehdä yhteistyötä. Kaikki sanoo kyllä, mutta kukaan ei pidä artistein nipussa. Niin sitten mennään niinku omalla fanipohjalla ja sitten ei välttämättä olekaan jonain iltana. Ja sitten jos kaikki järjestää päällekkäin. Niin kyllähän tuollainen niinku monta yritystä on ollut yhdistää tätä lahtelaista musakulttuuria. Koska nyt ei enää tarvi niinku diskotyyppien vihata punkkareita, vaan niinku nykyään voisi tehdä yhdessäkin, niin kuin on tehtykin. Niin millähän semmoisen paletin ja kello olisi sellainen auktoriteetti, joka saisi koottua ulkomusaskenen yhteen? Ei. En mä usko, että sit saa kukaan oikein. Siis mä tajusin kysyessäni. Oikein, ja sitten mä oon kans vähän, että onko se nyt ihan niin tarpeellistakaan, koska se niin kuin tavallaan toisaalta varmaan asettaisi tiettyjä rajoja niin kuin toinen toisilleen, että niin, sen kannalla mä olen, että jos esimerkiksi musan tekijät itse hakeutuu keskenään yhteistyössä, sehän on hienoa. Mutta eihän sellainen niin kuin sanotaan tällainen tätä mä tarkoitin. Järjestäytynyt joku sellainen, että nyt kaikkien täytyy tehdä yhdessä. Joo, siis onhan meidän rytminystäjiä ja kaikkia tämmöisiä, mutta niin mä tarkoitin just että niin nimenomaan tekijät, eli just ne tekijät. Joo, mutta että kyllä se täytyy lähteä siitä, että ne hakeutuu sitten omista tarpeistaan, eikä vaan siitä, että olisi niin kuin hienoa. Mutta jos mä olisin mennyt vuonna 1989, itse asiassa, joo, nyt mä voin kertoakin tämän jutun. Jos mä olisin 89 vuonna mennyt Royal Trampsin tyypeille nuutissanomaan, että mä soitan nyt teknoa, niin vuonna 90 se taisi olla, kun niiltä tuli JS16 remiksi niiden omasta biisistä. Ja näin poispäin, kun se murros kääntyi, niin mähän sain turpaa joka nurkassa, en fyysisesti vaan niin siis ihan yksin jouduin niin tappelemaan tätä uutta musiikkityyliä. 95 meillä oli eka klubi kuitenkin jo Torvessa. Siellä oli Päälsynaho ja Ryty ja ketähän muita siinä oli, muistatko? Siinä oli jonkin verran Peetteri soitti jo siihen aikaan porukkaa. Oliko Sami? Sami ei ollut Torvessa. En tiedä oliko siihen aikaan jo muuta. Ei se vielä silloin asunut stadissa, mutta kyllä siinä oli aika paljon porukkaa, mutta en mä nyt, niin kuin sanoin, mulla on äärettömän huono nimimuisto. Mutta siis mun mielestä se oli vaan hienoa, että me saatiin kuitenkin Torve ja Tuore, joka on tällä hetkelläkin edelleenkin ainoa klubi tässä kaupungissa. No se on kun miettii niin kuin Torven historiaa sillä lailla, että se on ollut aina tällainen marginaali musiikin paikka. Tavallaan sen paikan koko on sellainen, että siellä ole niin kuin mahdollista mitään sellaista nimibändejä olla koko ajan. Aivan, joo. Ja niin kuin tällaista, mutta että sehän on kasvanut itseään isommaksi paikaksi. Just sen vuoksi, että jossain vaiheessa jostain marginaaligenrestä nousee aina niitä, jotka niin kuin nousee näin pienessä maassa sitten. Mutta eikö se ole just näin? Sitten niin kuin yleiseen tietouteen ja ne ei taas on niin kuin unohtanut paikkaa.
Nimenomaan, tosi kauan niitä sanoja kuulee niin kuin noista muista kaupungista olevilta muusikoilta, niin kuin, olkoon genre ihan mikä vaan, analpunkista jonnekin hardcore technoon. Niin kaikki sanoo, että Torvi on mahtava paikka. Joo, Siellä oli se, vaan ennen vanhaa sellainen ärsyttävä poke. Niin no niin, jo nyt mä menin sanoa tollasia jo tässä vaiheessa, kun piti vaan kiusata vasta lopussa sua. Mutta jäätiinkö me johonkin? Mulla on vielä paljon kysyttävää sulta kuitenkin. joo, on niitä siinä mihin tai mistä hypättiin äsken ulos. Ulos, niin kyllä musta niinku on ihan ok se, että niinku eri genret ja eri genrejen sisälläkin kaikki niinku tekee sitä omaa duunia, tekee sitä omaa juttua. Kyllä ne sitten löytää toisensa, jos on tarvis. Eikö se räpin kohdalla on aika pitkälle jo tapahtunut sellaista. Siellä mä oon hip-hopin kasvattama itse. Niin onhan se kulttuurimuutos, mutta kyllä Lahti hip-hop-skennessä on niinku terveitä piirteitä ja sit on ja just sitä mitä hip-hop-skennessä pitää ollakin. Et siellä on kans monta eri suuntaa, mutta sitten nyt tästä tuli mieleen se, että on änkeen sulle puukon kylkeen, niin minkä takia tää on tää välivaihe ja siirrytään Torvesta kokonaan pois. Niin mä en muista oliko se viimeksi keikalla kun mä olin, niin mulla oli ekaa kertaa silleen, että mä en saanut soittaa vinylilevyjä, vaan mulla oli sellainen muistitikku. Ja sitten mä tumppasin sen sinne mikseriin ja sitten mä kipitin sinne tanssilattian puolelle kuuntelemaan, että miltä kuulostaa, kun muistitikulta tulee jollain pitteinä tää musiikki. Niin sanoin, että Sile, etköhän sä jo tarpeeksi harjoitellut, me vaikka yläkertaan kaljalle. Kaikki bändit saa kuitenkin tsekata kaikki, niin mä en saanut edes kahta biisiä. Siis se oli eka, mä tokkasin sen tikun siihen niin ja sitten mä ajattelin vaan, no niin, että nyt tää kuulostaa tällaiselta jotain 16-bittisenä. Niin sanoin, että etkä sä jo tarpeeksi harjoitellut. Kaikilla on huonoja hetkiä. Okei. Joo, niin voidaan palata tietenkin Torveen ja Tirroon ihan mihin huvittaa, mutta mua kiinnostaa vielä tää, että sä rupesit järjestää näitä, tai siis kuka niitä alun perin rupesi Roskilden keikkoja? Kyllähän se oli siihen aikaan vaikutuksella onnellisen musiikin yhdistys ja Onnellisen musiikin? joo. Ei semmosia enää ole. Ei oo. Ei oo onnellista musiikkia. No ja se oli vaan sellainen, niin kuin Suomestahan oli jo pitkän aikaa esimerkiksi Elmu hoitanut bussikuljetuksia sinne ja tällä ja sitten tuli niin kuin sellainen ajatus, että miksei täältä Lahdestakin ja kyllä 16 vuotta. Muistatko sä milloin ensimmäisen kerran? No, se oli 85 kyllä se olisi ollut ja täysillä busseilla siitä lähdettiin tai täydellä bussilla ja taisi olla yhtenä tai kahtena vuonna sillä, että meillä oli lisäksi vielä niin kuin pikkubussi. Ja oliko se siellä yksi? Ei vaan sit porukkaa oli oli vitsi. Ja siellä ei ole pelkästään Lahdesta, vaan se tuli sitten niin kuin, se oli Jyväskylästä, Kouvolasta, Kotkasta, Helsingistäkin, koska kaikki ei nyt tykänneet Elmun niin kuin meiningistä silloin siinä. Miksi? Se oli ehkä vähän byrokratisoitunut ja sillain tavallaan niin kuin eivät kokeneet oikein oloaan kotoiseksi siellä.
en mä nyt sen tarkemmin osaa sanoa. No siis kyllä mä varmaan uskon, Ja että ne ketkä kuuntelee niin ymmärrys. sitten Mä ainakin jollakin tavalla ymmärsin. me nyt sattuu olemaan sitten niin kuin omassa piirissämme pari bussikuskia ja toinen heistä tässä just vähän aikaa sitten läks tuonne paremmille valtateille jääntin veksi, että Joo, tsemppiä sinne. niin samat. Ja se nyt vaan aika sellaista nollasummapeliään se oli, että koska Roskilden festivaaleille on niinku sen jossain vaiheessa siellä tuli tää rajoitettu lippujen määrä ja sitä ennen niin kun sinne saattoi varata niin kuin esimerkiksi bussilliselle porukkaa lippuja. Niin kuin sinne tuli tää Black Market lipunmyyjät. Ei vaan se festarit kasvoi liian isoksi. Sinne saattoi varata niin kuin kuukaudeksi jopa puoleksi toista niitä lippuja, että niitä ei tarvinnut heti lunastaa, vaan sitä mukaan kun niitä varattiin tai niin kuin maksettiin. Niin. Okay, ja sitten siellä vaihtui tämä niin kuin järjestäjien puolelle tietysti tämä niin kuin sukupolvenvaihdos sielläkin tapahtui, niin niillä taas tuli tämä politiikka siihen, että sulla on viikko aikaa niin kuin maksaa ne. Siinä on vaikea kerätä porukkaa kasaan. Niin, tai niin kuin porukkaa saattaa olla. Niin, kyllä siinä vaiheessa, kun ne täytyisi lunastaa, niin ei välttämättä ole tiedossa, onko niin paljon lähtiöitä. Sitten tuli sitten vähän tällainen meininki, että sitten piti marssia pankkiin ja lainaa ja sitten odotella, että tuleeko se takaisin. No, mutta eikö ne ihan... Mutta kyllä siitä niin kuin vuosien varrella aika tasapainoa pääsi. Kyllä voisi olettaa, mutta niin kuin, tämä on hieno idea. Mä en ole koskaan käynyt siellä. Mutta sitten tuli nämä halpalentoyhtiöt. Niin, ja lentäminen halpeni niin paljon, että se on niinku, siis bussin matka meillä ei, sehän ei meillä maksanut hirveästi, että suunnilleen puolet summasta oli niinku lippu maksoi puolet ja bussi sen toisen puolen ja muut kulut mitä siihen matkaan tuli. Mutta se vei taas, kun ajatellaan, että täältä lähtee Roskildeen, niin sun täytyy olla aika pitkään tuossa laivalla. Ja sitten ajaa Ruotsin läpi. Joo, siis mä voin Taas kuvitella suomalaisena ja lahtelaisena, mitä... Niin sitä siis monelta, tätä niin kuin, vaikka kuinka yritti niin kuin valistaa ryhmää, että älkää nyt herran tähden ostako täältä järjettömästi viinaa, kun se on taskassa halvempaa. Ja tällään nyt. Kyllä hän tietää, mitä sen käy. Sitten siinä voisi sanoa myöskin silleen, että, niinku, että sit se on Tanskassa ja sitten kun takas tullaan, niin sitten se on vaan taas halvempaa ja sitten loppujen lopuksi sanot Lahdessa, että hyvä, että ette ostanut kukaan mitään. Mä yritän tälleen viljellä tällaisia puujarkavitsejä tähän väliin. Ja mutta sitten muutaman reissun jälkeen niin meille tuli tällainen mukaan siihen tällainen, kun me aina lähdettiin sieltä vasta maanantaina joskus iltapäivällä ajamaan takaisin kotiin päin, niin kävin varaamassa ainoa uimahalli, joka oli
kesäsin auki Kööpenhaminassa, niin sieltä koko ryhmälle niin kuin rentoutumismesta. Ja saatiin vielä ryhmäalennus. Ja siellä se oli niin kuin muutama euro per nenä. Siellä sitten sellainen 5 tuntia. Uimahalli, saunat. Saa safkattua, pääsee hakemaan kaupungilta evästä. Niin se oli ihan hyvinkin suosituksi tuli meidän matkaan. Olit sä näillä reissuilla, missä niitä ihmisiä kuoli? Olin joo, mutta mä en itse ollut silloin siellä. Niin näköjään, kun siellä alueella, mutta kyllähän se oli sellainen tilanne, että sieltä niin kuin meni ihan tukkoon kaikki matkapuheliverkot. Joo, mä muistan edelleenkin vaan aina verkot, mutta saatiin aika äkkiä kuitenkin niin kuin sellainen tieto, ettei meidän ryhmästä ollut kellään mitään. Joo, hyvä. Tai siis, joo. Saanko mä kysyä sulta kysymyksen, koska Tapani Ripatti puhui, siis tässä sama ohjelma, niin se oli mun vieraana, niin se kehui sua kauheasti, niin mitä mieltä sä oot Tapani Ripatista, kun se on kuitenkin tuollainen disco DJ? No, siis Ripatin opin tuntemaan joskus silloin 70-luvulla olin kuuntelemassa sitä aina silloin tällöin eksyn samoin tilaisuuksia. Sitten 80-luvun, 70-luvun loppupuolella itse asiassa niin tuolla Nuutissa järkkäämään niin kuin, klubeja ja sitä ennen niin siellä oli tämä maanantai-klubit silloin 70-luvulla. Olihan siis, tarkoitatko se Golden Oldies? Niin siellä oli siis ihan live-musa. Joo, okei. Tällään niin kyllä minusta Ripatti on tehnyt älyttömän paljon Lahdessa musan eteen. Niin on. Se on niin kuin sanoa, niin ei se musiikki kuitenkaan ole sillä lailla, että joku olisi Kiinaa ja joku Japania ja joku jotain muuta ja sitten vain yksi olisi jotain ymmärrettävää kieltä. Kyllä se on. Onneksi toi menee koko ajan hirvittävän hienosti siihen suuntaan, että ihmiset oppii, koska niin kyllä silloin esimerkiksi kun mä oon ollut teini-ikäinen, niin Hevarin, Diinarin ja Bunkerin ja kaikki tunnisti vähintään 200 metrin päästä. Ei niidenkaan piti olla eri mieltä kaikista asioista, mutta eihän toi enää tänä päivänä ole näin. Joo, aikoinaanhan diskomusa, niin se oli aika pitkälle kuitenkin ihan elävien ihmisten soittamaa. Ja aikaa, sanotaanko, joku funkkimeininki, niin sehän on mitä hienointa. Kyllä. Se on just näin DJ-näkökannasta niin vielä ihanaa soittaa niitä vanhoja diskobiisejä, kun ne oikeasti on ihmisten soittamia, niin ne ei pysy metronomin tahdissa, vaan ne tekee sen biisin. Mutta siis silti, sen takia noi kaikki sämplää. Kiitos Jarttu neuvomo olemaan irti mikistä. Siis mikin jalasta. Siitä erottaa ammattilaisia haastattelijoita. Niin onhan se vaan niinku ihan mahtavaa silleen huomata, että niinku James Brown ja JB's, joka on James Brownin bändi, niin niitä on niinku tää hip-hop-kulttuuri edelleenkin sämplää niitä samoja. No se on itse asiassa siis koneethan
ei itse asiassa tee sitä musiikkia, vaan ihmiset koneella vaan pystytään niin kuin tietyllä tavalla toistamaan sitä niin kuin tarkemmin. Joo, ja siis tämähän on, nyt me mennään mun vahvuusalueelle, niin sivuutetaan se, koska sä oot tänään vieraana, niin mut koneethan mahdollistaa tänä päivänä niin kuin tekemään sen, että jos sä dikkaat jostain jutusta, mä oon ihan jäänyt jumit yhteen niin kuin semmoseen noin 100 biittiseen tällaiseen niin kuin tunnin mittaisen miksaukseen, missä niin kuin ainoastaan haitsut muuttaa välillä kulkua ja muuten se on niin kuin pump clap ja sitten niin kuin ne vaihtaa paikkaa, niin vaihtaa rytmiä välillä ja todella semmoista, mutta niin kuin sitten niin kuin mun, kun mä oon ollut, sä tiedät Hapsun ja Virtasen sun muut, niin nämä niin kuin muusikkonerot, niin ne ymmärtää silloin, kun soundit rupeaa keskenään juttelee keskenään. Sä pystyt tekemään todella minimaalista musiikkia silleen, että soundit vaihtuu. Okei, sori, mulla oli vaan pakko laittaa mainos. Semmoisen jutun, että tuo Tapani Ripattia taisi sanoa siinä haastattelussa, että kun hän oli hirveän orgaanisen tai live-musiikin vastainen tai rockimusiikin vastainen varsinkin nuorena, mutta nyt vanhemmilla päivillä hän on ymmärtänyt, että onhan ne sähkökitaratkin elektronista musiikkia. Ja mikki on kone. Niin, ja mikki on kone, kyllä. Joo, kyllähän toi tietysti mä muistan, että 90-luvun alussa niin siinä tapahtui tällainen juttu, että tietyllä tavalla se konemusiikki ja live-musiikki niin kuin aiheutti aika moisen niin kuin vastakkaisreaktiota, mutta kyllähän jossain vaiheessa sitten tietysti niin kuin kaikki löytää toisensa, että joo, se oli sellainen syntymätuska, kun kaksi niin kuin, tavallaan toisiaan vihamielistä kulttuuria törmäsi toisiinsa, mutta nyt onneksi on niin kuin, ymmärretty, että me ollaan ihan samaa porukkaa edelleenkin. Niin, mutta siis kun se alkoi siitä syntikkapopista, mitä eli jos on siitä syntetisaattorin Anttilasta ja siellä on se bossanova rytmi, niin sitten niin kuin ihmiset niin kuin siihen aikaan vihas vaan semmoista. Meillä oli Pät ja Ryydit ja kaikki ei, kyllä silloinhan alkoi nimenomaan just joku tekno niin kuin nousemaan hyvinkin. Joo, kyllä me sieltä ulkomailta haettiin Rest in Peace Jokke. Siis että stadista käytiin niin kuin Lakun kanssa ostamassa levyjä joka perjantai. Ja sitten soitettiin sellaista teknoa, mutta mehän saatiin Nuutissa ja Galaksissa ja Alfassa, siis tuolla seurahuoneella oli Alfa, mikä oli välillä joku muu ja sitten se oli Alfa taas, niin hirveet vastarintaa me saatiin, mutta kun me laitettiin Abban väliin sinne niin yksi teknobiisi ja takas Abbaa, niin me saatiin huijattua jengiä silleen niin tykkäämään tuollaisesta musiikista. Koska siinä ei ollut mitään järkeä, pelkästään omia bileitä. Voisitko sä kuunnella tällaista? Koska sä oot palanen siitä, koska niinku, ilman Suomea ei oltu saatu järjestää sellaista klubi 95 jo. Tai siis jo, mutta niinku kuitenkin, että me päästiin torveen. Se oli suuri askel niinku tolle lahtelaisen musiikki, hip-hoppia niinku tälle teknogenrelle. Vaikka ne väistämättä ei ole samaa, mutta mulla on puhelin päällä. Niin väistämättä, niin esimerkiksi Jokke ja Enderi soitti Berliinissä 88 niin kuin silleen, että ne soitti väliin puoli tuntia niin kuin HC-räppiä. Ja sitten se jatkoi niin kuin 88 vuoden acid-teknoa. Niin silloin kun ne molemmat oli undergroundia, niin ne ei niin kuin vihannut toisiansa. Joo, kaikille siis marginaalimusiikki on marginaalimusiikki aina siihen vaiheeseen, kun siitä tulee kaikkien kuuntelemaan. No kyllä toi
käsittääkseni kyllä edelleenkin. Mä en tiedä, tykkäätkö sä yhtäkään suomalaista hip-hop-artistista? Kyllä, en mä. Nouseeko mikään suosikki? No, Ei oo pakko vastata. Mä voin vaikka vastata, että en mä oikein osaa nimetä. Niin. Kyllä mä tykkään niinku, siis toi Tommi Lindgren on verbaalisesti ja niinku nopeudesta ja taitavuudessa aivan ykkönen. Ja sitten, sitten jos haluaa poliittista kantaa tai mennään tonne Public Enemy-osastolle, niin Palefacein biisit on vaan niinku siis silleen, että se on miettinyt. Mä sain kuulla vasta, että hän on pankinjohtajan poika, mutta olkoon. Tuosta Palefacesta tuli mieleen, että mulle tulee aina vähän mieleen toi Rautavaara ja Helismaa siitä. Joo, siis joo, ehdottomasti. Hei, saanko keskeyttää? Meillä on tullut viestiä studioon. Mä menen tuohon teidän screenille, jos näette. Joo, voit sä vetää mulle ihan bissen tuolta laatusta, jos siellä on. Siellä. Viesti. Torven musavalintojen suhteen Aivan Jartolle. Kiitoksia. Mä oon soittanut muuten Jere ton Devilin kanssa 2 kertaa päällekkäin. Toinen oli Tirrassa ja toinen oli Torvessa. Näitkö sä ton teksti? Joo, näin. Niin sitä kiittelee siellä Jere. Sattuu olemaan mun hyvä ystävä kyllä, että mä oon joskus vuonna 1 ja 2 järjestänyt noita bileitä, mutta hyvä kysymys. Mut kiitoksista sulle laitettiin. Se pitää kysymys edes ollut. Mut siis se siitä niinku Devilille esimerkiksi kiitokset, että se on suostunut. Ja sitten jo vuonna 1995, eli mä olin soittanut vasta 100 vuotta levyä, niin se Devilin ammattitaito ja sitten mun ymmärrys silleen, että mä osasin soittaa sellaista biisiä, kiitos, että sinne jäi kitaristille tilaa. Ja sitten Devil otti vaan kitaran käteen ja se pääsi saman tien jujuun. Niin siinä on niinku sellaista niinku järjettömän suurta ammattitaitoa. Samalla kun näitä on Lari on käynyt soittaa. Lari on käynyt. Mikä Larin sukunimi on? Lius. Niin. Lari Lius on käynyt soittaa perkussiota ja kaikkea. Niin on se hienoa, että niinku ne kuitenkin saa siitä kiinni. Siis kuvittelet sä, että jonkun muusikon korva ei ole yhtä hyvä kuin sun? Siis kun ei, mutta äly. Älystä puhun. Koska mun äly ei riitä, koska mä en ole muusikko. Mä vaan fiilistelen. Joo, kyllä niin kuin esimerkiksi Devil niin on, tai mä ajattelen tällä lailla, että se on sellainen muusikko, joka voi hypätä kesken biisin, minkä bändin tahansa. Keskelle tahansa ja meno ei yhdy. Tätä mä nimenomaan tarkoitin, että niinku kuinka suuri kunnioitus mulla on niinku tolle ja sitten ne on suostunut tulee vielä mukaan. Ja sitten let's do it. Niin. Tänne tuli taas viestiä. Joo. Mites ne konjakit? No Anu voi tulla tarjoa konjakit. Joo. Mites nyt mennäänkö vähäksi aikaa jalkapalloon? No voin siihenkin mennä. Niin tuolla Mimsillä on tää oma ohjelma ja sit siellä on sellainen osio missä kummankaan. Niin mä tiedän, että sä valitsit jalkapallon. Niin ja sitä paitsi Pesäkallio kyllä vielä käymättä läpi, niin tykkäisitte katsoa lätkää, nyt kun Suomi voitti? Kyllä totta kai mä katsoin niitä matseja. Sehän on mahtavia pelejä. Se on varsinkin niin. Ei mun tarvi kaikkea toistaa, mitä nyt on todettu jo uutisvälineissä, mutta niinku jäbät, jotka ei ollut mihinkään
yksi vastustajan tienaa paremmin kuin koko Suomen joukkue, niin silti ne voitti. No se on urheilun idea. Nimenomaan. Mennäänkö nyt pesäkalliolle? Mennään pois. Kuinka kauan teillä on ollut toi tiimi siellä pesäkalliolla, koska Kalle Sulolampi ei ole käynyt kyllä tässä ohjelmassa, mutta Tsiippi on. Niin, kun Kalle tuntee Tsiipin. Joo, niin kuulemma. Joo, siis mullekin sanottiin. Niin silloin jotain underground-tietoa Tsiipistä, mutta niin se on kanssa sellainen jalkapallo niin fani, niin katot sä minkä vaan maan osan pelejä vai? No mä tiedän, että Kalle on Liverpool. Niin mäkin. Yes. Joo. Ja nyt Ja tietää kaikki, ketkä mä kuuntelee. oon taas Barcelona. Joo. Mutta sä oot ollut jo ennen Barça. Messiä ja kaikkea. Joo, kyllä. Kyllähän Barcelona-fanit yleensä on niin Barcelona-faneja. Oli siellä joku stara tai ei. Tai kaikkia ne on starroja tietenkin, mutta niin kuin, nyt kun niillä on noita tähtiä, mutta mitä sä oot mieltä siitä, että ne ryssi sitten kuitenkin? No, niin kuin sanoin, se on urheilua kanssa, että siinä 3-0 johto, toinen matsi alkaa, niin sitä se on aika hankala muuttaa sitä omaa pelitapaa ihan yhtäkkiä. Ja jos toinen joukko onnistuu murtaa sen pelitavan, niin siinä on saattaa olla tekemätön paikka. Toi kuulostaa siltä, että sä laitat valmentajan piikkiin, koska valmentajan tehtävähän on sitten niin kuin sanoin. Siinä on ehkä vähän sitäkin, että sitäkin se on vaan sitä on kato vuosia treenanneet niin kuin maa juttua, niin ei se ihan yhtäkkiä kaikki voi muuttua. Toinen löytää sen aukot sieltä. Niin. Mutta siis jalkapallo-ottelu kuitenkin kestää se 90 minuuttia, niin eikö niitä reikiä voi tukkia? No, tietysti näin olisi pitänyt tehdä, mutta siellä se on myös, sanotaanko, vähän sellainen juttu, että se on aika lyhyt aika siihen nähden, mitä sitä on rakennettu. Kari Jalonen, Barcelonan, mikä Jalosen etunimi on? Jukka. Kari Jalonen oli se, joka mun idoli, kun pelasi jääkiekkoa. Jukka Jalonen, Barcelonan, ei maalivahdiksi, mutta niin kuin valmentajaksi. No, se joutuisi opettelemaan kokonaan uudestaan lajiin, siis mutta joo. Se on vähän sillä tavalla, että noissa joukkueissa niin kyllä ne ilmoittelee sitten. Niin kuin tarvitaan. Niin. Onko siellä nyt jotain kysymyksiä vai jatketaanko? Ei, mä kysyn Anulta, että mikä tää konjakki juttu on, mutta tiedättekö te, mihin tää liittyy? Ei. Mulla ei ole hajua. En mäkään mä sanoin sinne, että saa vähän avata lisää ennen mitä tää asia on. Joo. Pitäisikö ottaa jotain semmoista, että mitkä on hauskimpia muistoja tuolta ovelta? Erikoisimpia. Mistä? Tuolta ovelta. Ja, Kumpi tiedätkö, kun sä teet duuniksessa montakin jonkun vuotta. 36 vuotta meni suunnilleen multa. Niin. Paljon, 36? Joo, niin eihän se kato, sehän on niin rutiini monet asiat, ei siellä nyt niin hirveästi jää mieleen. On sitten artisteja, mitkä on jäänyt mieleen jollain käyttäytymisellä tai... No, siis kyllä aikoinaan siinä 80-luvulla, etenkin vielä 90-luvullakin, oli jo niin kyllä sitten välillä niin kuin oli enemmän takahuone kuin stake kunnossa.
Kyllä mäkin myönnän kieltämättä, että pari keikkaa on ollut silleen, että niinku kaukaa saanut niinku omia frendejä keikalle. Niin mä oon ollut itekin siellä takahuoneessa, vaikka mä aina oon sanonut, että silloin kun meillä on bileet, niin me ollaan kaikki siellä, missä muutkin. Mut sitten kun on pakko vaatia, että se saadaan jutella, että mitä kuuluu ja näin pois. Joo, en mä nyt ihan tota Niin, tarkoittanut. mä ymmärsin kyllä. Mä otin kovin Niin. paremmin. Pidä sinä koppis. Niin, joo, siis mä ymmärsin kanssa mitä sä tarkoitit, mutta mä tarkoitin vaan sitä, mitä mä sanoin. Mitä sä oot mieltä siitä? Kyllähän se voin sanoa, että on sillä tavalla jäänyt noitahan oli niin kuin ehkä liiaksikin aikoinaan noita pulloon kompostumisia bändeillä, mutta hyvät keikat, ne on sellaisia keikkoja, jotka tulee muistaa varmaan loppuun asti, loppuelämäänsä. Ja niitä on aika paljon kuitenkin. Onks se nyt on pakko miettiä tarkkaan miten mä asettelen sanani, mutta niinku ootko huomannut sen, että niinku nykyään kun artistit tulee selvinpäin ja lähtee selvinpäin, niin onko siinä niinku itse bändissä ja siinä musiikissa, mitä ne antaa ulos, niin muuttunut muutoksia. Ja nyt mä en tarkoita sitä, että mä julistaisin selvinpäin olon puolesta, vaan juuri sitä. Se on nykyään voisi sanoa, että on vähän niin kuin sellainen varmaankin niin kuin realistisempaa meininkiä soittajillakin, eli ei eletä enää välttämättä sellaista rock-unelmaa tai mitään muutakaan tuollaista, vaan niin kuin ymmärretään se, että se mitä tehdään on tehtävä niin kuin hyvin. Tän mä pystyn allekirjoittamaan itsekin ihan täysin. Mutta mä tarkoitin just sitä, että niinku, entäs se uho ja kapina? Sehän täytyy olla siinä musiikissa, eikä? Mitä mieltä sitten siitä, että kun näitä bändejä tulee, nykyään esimerkiksi Suomessa tehdään valtavasti hyvää musiikkia. Suomessa on tehty aina. Mukaan lukien tää jatsit ja kaikki, mistä kaikki suomalaiset ei edes tiedä. Et meillä on niinku näitä jatstaiteilijoita ollut maailmanlaajuisesti maailman parhaita ja on edelleenkin. Ja niitä vielä kupsahtelee nuorenakin pois näköjään. Niin minkä takia Suomi ei... Tai nythän mä oon lukenut viime aikoina kauheasti artikkeleita, että suomalaiset artistit oikeasti pääsee maailmalle koko ajan tekee, mutta ei niitä mainita missään. Esimerkiksi tää on mulle hyvä esimerkkinä on semmonen kuin sellainen parikymppinen tyyppi nimeltä Lapsihymy Stadista. Todella taitava, tekee sellaista niinku utuista äänimaailmaa ja se oli tuolla Kesannalla. Ja sitten mä pyysin meidän bileisiin myöskin tonne Torveesen keikalle, mutta sitten kun ei jengi kerkeä saada siitä kiinni, kun sen pitää ensin olla jollain Coca-Cola listalla ulkomailla ennen kuin se voi tuoda Torveen, että jengi tulee katsoa. Tää on vähän samalla kuin toi Sleeparit sanoi, että Elviksen voi tuoda Lahteen, mutta se pitää viedä nyt himaan. Joo, siis musta tuntuu, että nykyään niin kun ihmiset saa ton verkon ja somen kautta niin paljon niin kun, pääsee niin kun lähemmin tutustumaan tekijöihin. Mutta se on vaan niinku
ei ne välttämättä sitten lähde niin kuin tsekkaamaan sitä mihinkään. Koska se on kuitenkin siinä, tossa noin sitten, jos ne haluaa kuunnella. Eikä se tuollainen klubiympäristö, niin ei se välttämättä ole ihan paras mahdollinen ihan kaikille musalle. Musiikkihan tänä päivänä onneksi tehdään niin valtavan paljon, niin jokainen DJ ainakin tänä päivänä törmää sellaiseen ongelmaan, että yhtäkkiä löytyykin helvetin hyvä artisti, mistä sä et ole kuullut moneen vuoteen, mutta kun niitä on miljoona niitä artisteja, niitähän sä voi yhdestä kuulla. Ja sitten kun saatiin yhdestä kiinni, niin se oli vähän eri aikaa silloin, kun oli Yö ja Dingo ja Popeda ja Eput. Niin, no me elettiin ennen nettiä, niin ja jonkun aikaa vielä sen jälkeen, kun netti tuli, niin me elettiin tavallaan sellaista yhtenäiskulttuuria, että kaikki oli paketoitu ihan samaan tuohon noin. Ja se oli niin kuin tietyllä tavalla sellainen... Jälkeenpäin mietittynä helpompaa. Varmaan sillä lailla, mutta että silloin tietyllä tavalla niin kuin tämä musiikin tuottajat ja myyjät ja markkinoijat ja mediat niin kuin tavallaan hoiti silloin tämän netin virkaa, että ne niin kuin päätti, että mitä me kuunnellaan. Onko sulle koskaan tullut suosikki, alibi tai rattu? Ei ole koskaan tullut. Mitä? Oletko ollut yhdessäkään niissä lehdessä? Tuottaja huutelee. En aika tiedä. Niin, eli olet. Toi oli tuollainen kiemurreltu vastaus ihan selkeästi. Mites nyt? Musta oli hieno huomata, että niinku, sä pystyt irrottautumaan. Mä kysyin sulta silloin jo heti, kun sun eläkepäivät lähestyi. Niin sä sanoit koko ajan, että kaikki ok, niin miten sä nyt pääsit tuosta torvesta tuolle eroon noin helposti? No, sä kuitenkin olit siellä pitkään. Olin ja siis eihän se... Mä voin mennä sinne koska tahansa nyt, että se on niin kuin sillä tavalla. Niin, että sulla ei ole porttaria. Ei ole ainakaan tietääkseni. Hyvä tietää. Mä yritän kasvattaa tätä partaa. Mulla oli kerran jo aika lähellä, niin mä voisin sanoa, että mä oon Jarttu. Mutta täytyy vaan niinku ehkä vähän madaltaa. Nyt tulikin tässä sellainen hyvä tilaisuus, kun toi Viikuna täyttää maanantaina 70 ja tehän tiedätte, toivottavasti tiedät sä Viikuna, tiedät. Ja tuossa 3 aikaa sunnuntaina niin olisi tarkoitus ottaa pari kaljaa Viikunan. Missä? Olisi Tirrassa tietysti. Tietenkin. Niin Viikunan kunniaksi. Minä tulen. Mä laitan tänne meidän chattiin, että se oli sunnuntai. Kello 15. Ja Tirraa. Tuleeko se itse? Eiköhän se ilmestys. Oli 70. 70. Yes. Että... Sitten oli tullut aikaisempi viesti, se oli tullut ennen lähetyksen alkua jo, että miltäs nyt se elo maistuu? No eloa maistuu ihan hyvältä, niin kuin, että siinä meni muutama kymmenen vuotta sillä lailla, että nyt voi käydä koisimaan milloin haluaa. Onko sun unirytmi vaihtunut pahasti? Itse asiassa se, hyvästi. Se tuntui hyvä, ihan niin kuin olevan ok, mutta sitten kyllä se on vaan sillä tavalla, että kyllä se heittelee aika paljon. Joo. Ei voi mitään. No, sehän tällaisissa yötä myöten duuneissa niin kuin on
kaikista niin kuin isoin tällainen haittapuoli. Säkin oot tehnyt valtavan kauan enemmän kuin mä, mutta niin siis mä muistan vielä sen, että kun mä nuutistahin keikalta, niin mä voin lyödä vetoa, että siellä jengi vielä joras pöydillä, kun mä olin jo itkien kotona. Mutta en mä saanut mä laitoin vaan teksti-TV:n, koska Playboy TV, ja sieltä tuli telkasta joku 11:30 asti ohjelmaa. Ja sitten räit kattoo. Ei pysty keskittyä lukemiseen, ei mihinkään, sit sä vaan oot. Niin kierrokset käy kuitenkin sen verran kovilla, että sieltä on vaikea rauhoittua. Mulla on oli ollut sellaisia, tulee aina sillä vaiheittain välillä tuollaiset niinku mantrat sitten, minkä kautta yrittää se tunta saada, ainahan sitä ei saa. Joo, sanaristikot, tietokonesakki. Niin sit kun tuli tietokoneet jokaisen kotiin. Mä ostin aikoinaan Ylät Kirpparilta sellaisen, se oli 90-luvulla, sellaisen Kasparovin. Ai sellainen sakkiohjelma oikein? Niin, sellainen masiina millä. Mun pitikin kysyä sulle, tykkäätkö sä sakista, mutta mun ei enää tarvi. Tai itse asiassa nyt mä voin kysyä, että tykkäätkö sä sakista? Kyllä mä sitä on. Joo. Aika harvoin tulee niinku pelailtua. Nykyään. Mut joskus sit on ihan naasta pelata. Mua harmittaa, kun mä skidinen, koska mä oisin tuollainen strategiatyyppi. Niin kuin muuten, mutta mä unohdin ne säännöt, niin sitten musta vaan jotenkin tuntuu niin kuin lohduttomalta yrittää saada jengi kiinni. Mutta sehän on se norjalainen skidikin 13-vuotias, vai mitä se oli silloin, kun se viimeksi ilmoitettiin, eli se on varmaan joku 16. Niin möyhentänyt noit monta niin kuin ammattilaissakkipelaajaa. Se olisi ehkä voinut kiinnostaakin mua. Kato, mä muistan, oliko se 8-vuotias nyt se, ainakin silloin kun se on kuvattu YouTubesta, katoin sakkipuolelta, niin joku siirtolaispoika pelasi aivan hämmentävän hieno peli. On ne hienoja juttuja, joo. No, mä nyt keskityin sitten näköjään muihin asioihin. Jos välillä kolisee, niin mun jalka osuu tuohon mikkiständiin, mutta me ollaan aika hyvin pärjätty tähän mennessä. Niin mitä mieltä sä oot siitä, että niin toi lahtelainen kulttuuri, mihinkä suuntaan me ollaan menossa? Niin sä tiedät Kesannon. Niin no mä en ikävä kyllä, kun mulle tuli toi iskiästi, niin mä en pääsin ramppaa siellä nyt. Mutta me ollaan sinne sellaista puutarhaa järjestetty. Se on hieno meininki. Joo, niin, ja sitten muutenkin siellä Eetu Flori oli mun haastattelussa tässä yksi päivä. Ne löytyy sitten kaikki YouTubesta ja kaikille, ketkä vielä jaksaa kuunnella, niin tietää kuitenkin sen, että mä yritän jutella ihmisen kanssa, en pelkästään Jartusta yritä tällä hetkellä saada tietoa irti, vaan mä kerron niin kuin yhteisiä kokemuksia, tai siis risteäviä. Niin mä sanon välillä jotain omiakin juttuja, niin toi Kesantohan on niinku mun mielestä aivan älyttömän makea. Se oli semmonen paikka, missä mä kävin jo ennen kuin Eetu rupesi putsaamaan sitä. Niin mä kävin siellä stressikävelyllä. Mä asun Itä-Aseman taustassa, niin sinne kun hiippailee, niin silloin kun se puska oli vielä, mä vaan löysin sieltä junaradan ja sitten sitä pitkin. Joka kerta mä seikkailin siellä joka paikassa, mutta niinku sen ja sitten Eetu hiffasi kans saman jutun. Ja sitten rupesi siivoa sitä, niin totta kai mä oon siellä ollut auttamassa niin paljon kuin mä oon pystynyt. Joo, se on hieno meininki. Se on niinku, musta tuntuu, että tässä on niinku pikkuhiljaa on kasvanut sellaista niinku
niin positiivista meininkiä, sellaista yhteisöllisyyttä ja sellaista niinku vastuun ottamista kantoa ihmisiltä, että nuoremmalta porukalta etenkin, että se on todella hienoa. Siihen on ollut helppo osallistua. Mutta siis Eetusta me juteltiin jo, niin jos joku ei ole kuunnellut sitä Eetu-haastattelua, niin siinä puhutaan kesannosta. Mutta voidaan puhua vielä hetki Pesäkalliosta, kun Pesäkallio tarvitsee mun mielestä niin kuin sanan. Puhutaan vaan, mutta se kohta kuitenkin taas eksyt jonnekin helvetin kauas. Niin, sitä vartenhan mä täällä oon. Ja sä. Me voidaan siirtyä Yleisradion tiloihin, niin tehdään sitten erilainen haastattelua. Sinä jos viittisit muistuttaa, että voi laittaa itse asiassa kysymyksiä tänne studioon. Tuonne chattiin, YouTuben chattiin. Minä? Sinä voisit muistuttaa, kun on lähempänä mikkiä. Joo. Niin, millä tavalla te olette saaneet sen Pesäkallion porukan silleen koottua niin hienoksi yhteisöksi, koska teitä on eri ikäisiä ihmisiä, ihan nuorista, ja sitten kuitenkin se porukka pysyy läjässä? No siis on kyllä, siinäkin on vaihtuvuutta tietysti. Tietysti se on. Ei kai se kukaan kiukkusella poistu. Ei varmasti, mutta että kato elämäntilanteita ja ihmiset eri sydämeihin, että tai niin kuin eri nuoremmat, monet lähtee opiskelemaan muualle tai sitten niillä on perheet, muodostuu perheet ja tällä asioiden painopisteet muuttuu. Niin tänä kesänä on Pesäkallion kesäteatterilla siellä on Kiljusen herrasväki. Kiljusen herrasväki. Mä oon nähnyt pikkuteatterissa ekan kerran ensimmäisenä ala-asteella. Ja sen jälkeen mä en ole nähnyt sitä, mutta mä uskon, että kun toi porukka on taas lehdessä. Sehän oli, mä muistan, mä oon ihan kersana lukenut sen Jalmari Finnen kirjoja siitä ja nämä on ihan hauskoja juttuja. Sitten tulee mun tietääkseni niin kuin aika sellainen punk-versio. Jotenkin mua ei epäilytä yhtään. Ja sen takia ne on ollut kaikki Pesiksen näytöksen, mitä mä oon nähnyt. Ja mä suosittelen oikeesti Pesäkallion kesäteatteri, menkää kattoo edes yksi, niin sen jälkeen menette kattoo toistekin. Niin vaivan mahtavaa hommaa. Siis mehän ollaan siellä oltu esimerkiksi niinku myöskin niinku maalaamassa ilman mitään palkkaa ja nälissä ja lähdetty kotiin. Mutta haluttiin tukea, niin se on vaan niinku siis sellaista yhteisöllisyyttä. Mun mielestä se on vaan niin hienoa. Joo, sehän oli, se varmaan niinku tavallaan hitsaasi aika hyvin sitä porukkaa yhteen se, kun rakennettiin aikoinaan se katsomo. Että sehän, ne oli niinku sellaiset varmaan niinku viimeiset, no tossa on ehkä siinä kesänolla on ihan sama soundia, että ne oli niinku yhdet, ehkä siellä sellainen niinku valtavat talkoot. Niinpä. Ja sitten hitto, kun mä en nyt muista kenestä, jostakin nyt oli puhetta justiin joku näistä suurista taiteilijoista. Okei, nyt me palataan jääkiekkoon, sori. Mut siis, no joo, tuottaja on nyt hiljaa. Niin Jukka Jalo esimerkiksi, niin kuin siitä sanottiin tälleen. Niin, jaksatko kuunnella? Niin siitä sanottiin vaan, että sillä on tietoa ja se ei ole koskaan pelännyt jakaa sitä tietoa. Kun on myöskin ihmisiä, ketkä niinku osaa jonkun jutun ja sitten ne yrittää salailla sen, niin että ne pääsee hierarkia siten niin mahdollisimman korkealle. Niin mun mielestä tällaisessa yhteisöllisessä toiminnassa, kuten Kesanto ja Pesis, niin siellä niinku kaikki jakaa. Joo. Kuten tämä. Mikä? Tämä. Kaikki jakaa. Tuottaja raapii persettä.
Joo, kyllä se sillä on, että se yhteinen päämäärä se kyllä sitoo ihmisiä yhteen. Se luo sellaista tavoitteellisuutta ja sellaista uskoa siihen, että se kannattaa se tekeminen. Nimenomaan. Ja se rauhoittaa mieltäkin. Esimerkiksi pysyy Lahdessa. No, joo, hankala se on se kesäteatteri sieltä rahdata. Niin, Lahden kesäteatteriin. Joo, ymmärrän. Kauan me ollaan jutellaan, onko meillä vielä aikaa vai lähdetäänkö vittu? Vedetään kiva räppi tähän. Räppi? No sit se menee kyllä Jarttu-hommiksi. Se on aina meistä osaa räpätä. Tää on meillä on ihan kivasti yli tuntia. No niin, eikö se nyt sit riitä, ettei me mikään megamaratoniksi? Kyllä mä voin jatkaa jutellua, ei siinä ole mitään. Helposti. Jutellua. Tässä on oikein, siis mä oon oikein tyytyväinen. Tuut sä tänne mukaan? No tulee totta kai. Voit mä käydä kusella? Hei, niin joo. Niin tää niinku alkaa periaatteessa nyt ole tän ohjelman ydin, että mä voin käydä kusella kun Niin voit, Petteri ai tulee, niin. koska me emme ole multikansallisen firman. Ei. Meidän me ei olla vastuussa kellekään, se on tästä parasta. Sen takia tää voidaan hoitaa. Niin voidaan. Kiitos Jarttu sulle, mä tuun takas kyllä. Tuu vaan. Mut mä en muista, oliko se Jarttu neppailija. Eikö sä ollut neppailija ollut joskus? Ihan pikku kersa. Minkä värisen auto haluat? Nyt saat valkoista. Siinä on vihreätä ja sinistä ja punaista ja kultaista. Mä otan punaisen tietysti. Noniin. Ja syystä että. Tuo punainen auto oli aina kersana se hienoin auto. Kyllä. Näitähän pystyy tuunaamaan itse asiassa. Näitä voi yhdistellä, noita ylä- ja alaosia ja sit niihin voi laittaa lisäpainoa. Oot sä käynyt torilla neppailemassa niissä? Ei. Et ole käynyt vielä? En. Tuu kannustamaan Mä tänne. oon varmaan neppailussa 60 vuotta. Moni on sanonut ketkä No. on käynyt neppailemassa siinä torilla. Mut joo, tervetuloa ainakin kannustamaan sitten. Jos ei muuta, mehän voitais tehdä jotkut omat semmoset neppailu autoviritys ohjeet. Onko sulla hyviä vinkkejä? Etkö muista? Ei oo. 60 vuotta sitten. Niin. Eikö ne ollut samanlaisia? Ihan samanlaisia. Oli ne vähän painavampia. Oliko se muovisia vai metallisia? Ne taisi olla kuule mä en tiedä väärin muista, niin taisi olla peltisiä ja Joo. sitten Että ne on lyöty vaan siihen. niin sitten oli jonkunlaisia muovisiakin, mutta mä siitä on en muista niin hyvin. Okei. Eikö tästä on monta eri tarinaa ja sitten noista säännöistä on hirveän määrä eri versioita. Mutta eikö se Kyllä ole se... muistaakseni oli vähän isompia. Olisiko ollut? Olis. Vai ootko sä ollut pienempi sitten? Niin mä oon ehkä ollut pienempi silloin. Maailma on isompia. Ymmärrän. Joo, mutta muistatko säännöistä mitään? Mitä niissä on ollut? Siis et mitään. Herääkö? Oliko siinä 3 neppausta ja sitten vuorovaihtoa? Silloinhan vaan ne paltiin, että päästiin. En mä muista mitään säännöstä. Oliko sun aikana metalli? Joo, Just puhuttiin siitä, että ne on ollut peltisiä. Ne on lyöty vaan se ylä- ja alaosa ja sitten ne on liimattu tai hitsattu. No, se oli eri asia siihen aikaan, kun me ollaan kuitenkin eri sukupolvi vielä Jartun kanssakin, mutta Jarttu on joutunut ihan yhtä paskoilla autoilla ja kuin mäkin. Niin, no mulla ei koskaan ollut korttia. Eikä siis itse asiassa niin ei niitä, siis siihen aikaan ei se niin hirveän yleistä ollut. Oliko se semmoinen niin välitunnella koulussa, että neppailtiin ja tehtiin hiekkarataa vai oliko se jotain semmoista, että lähdettiin koulun jälkeen sitten?
naapuripojan kanssa, eikä meitä ollutkaan montaa siinä. Se oli ihan sellainen niinku, ei ollut paljon niinku, siihen aikaan ei, se oli kato 50-60-luvun vaihteessa. Ei ollut paljon kuule markkinoilla leluja. Ei varmasti. Nykyään kun on ihan laidasta laittaa. Mutta mä oon kuullut hirveän määrän tosi kiehtovia tarinoita näistä neppailuhommista. Että millä säännöillä niitä on pelattu. No en mä tiedä, pärjäätkö siitä? Siis kolisina. No mene nyt, kun vielä omin jaloin voit. Joo, neppihommat on hirmu kiehtovia. Siis varsinkin just sieltä, että milloin ne vaihtui niistä peltisistä muovisiin. Ja sitten niinku, että miten ne säännöt sit niinku on yleistynyt. Että miten ne voi olla niinku eri kaupungeissa olla samat säännöt. Onko se lukenut jossain rasiassa tai siinä paketissa? Et, niinku, se olisi mielenkiintoista tietää, että onko sen joku firma, mistä ei varmaan ole yhtään ihmistä edes Onhan viittomakielikin eri maissa erilaista. Niin se on täysin erilaista, mutta silti nämä neppissäännöt tuntuisi olevan aika samanlaisia. Et kai siinä on sitten vaan joku mielekkyys tai tällainen orgaaninen evoluutio. Tuli vaan mieleen tällainen filosofinen juttu tähän väliin. Että sinulta vähän. Oletko huomannut? Ai sinne vaan minä. Niin, toisiltamme. Ehkä. Eikä kuulosteta. On. Petteri tuli ryöstämään meidän shown tänne. Niin. Imitaatio. Niin joo, siis tää loppuvaihe varsinkin tästä keskustelusta, nyt tää on niinku vapaata. Lopetellaan onneksi kohta. No ei meitä oo ketään kuka lopettaa tämän ohjelman. Niin, siis totta. Laitetaan luuppi. Niin kuin toi Jeesus Maria Åkerblom, eli Pirkka-Pekka Petelius siinä yhdessä ohjelmassa sanoi, että lopetan lähetykseni tähän ja itseni kohta tuohon. Tuli vaan mieleen, Niin. En tiedä mistä. Minkä väristä sä haluat? Mulla on jo. No kuin monta? No en mä ainakaan tuollaista kullan väristä halua. Tää on vähän sellainen. Joo, se voi. Eikä nääkään ole kivoja. Oot säkin haluat punaisen No varmaan? onkin, katsotaan minkä väriä pääsee. Niin joo, totta. Semmoinen. Pää jää vetävän käteen. No niin. No niin. Haluatko päättää Joo, kun tunnet vaan juttele. Joo, kyllä mä, oot sä valmis? Mä oon omasta puolestani ihan valmis. Kyllä mulle sopii vielä höpöttelykin, mutta niin mun mielestä saatiin aika hyvin paketoitua. Kyllä. Ettei mene semmoiseksi kuin minä ja Tapani ripattu, Hei, täällä on vielä 2,5 yksi tuntia. kysymys. No niin, Kysymys tuli jo. elikkä ei ole loppuun. Otetaan vielä se, ja sitten sen jälkeen olisi hyvä lopetella, koska täällä on helvetin hauska haastattelu. Onko toi katkeran muisto? Joo, katkera muisto. No en mä nyt enää muista. Se tuli Oliko jostain Silelle vai Jartulle? Sehän oli se katkera muisto se, kun sä löit sen tikun siihen. Niin, ja sit mä en saanut sitä Niin. soundcheckia tehty. Mä sanoin, että me vaikka tirraa kaljalla. Niin. Periaatteessa niinku suksin vittu. Siitä. Joo, se taisi olla se vastaus siihen. Riittikö Ari vastaus, koska mun mielestä me tajuttiin molemmat mikä sun kysymys oli. Mehän vastattiin siihen jo. Mä en ole ihan varma mikä tässä on viive, mutta se on muutamia sekunteja. No, ei se mitään ottaa. Hei, kiitos Jarttu. Oli todella ihanaa, että kävit. Ja kiitos Petterille, kun jaksoit tehdä jotain siellä. Jes. Hei, kiitoksia teille. Otetaan vielä aplodit niin kuin tapana. Kiitos, kiitos. Helatorstaita. Mennään mainoksiin. Kiitos, heippa. Heippa! Bunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää.